Joo, kaveri voitti nopan, mullikoi ja mulla on tämmönen käsi, joka on vähän huono, jos mä en nosta svamppia. Mutta toisaalta jos mä nostan, niin sitten taas tää on hyvä. Ehkä mä saan tällä voitettua sen verran aikaa, että mä en tätä mullikoi. Kuitenkin jos mä oon svamppi, se on 3 ensimmäisen kartin joukossa, niin tää on sitten ihan tosi hyvä käsi. No, on toki parempi kuin musta kortti. Okei, ehkä The Priest ei sitten pidäkään niin hirveän helposti noita aisoissa. Onko mä tuosta blokata? Mä kuitenkin tuo Cold Racer, mä saan jossain vastaan kanssa. Se on kuitenkin tuolla vigilansia, mä voin tuolla hyökätäkään. Ehkä mä vaan blokkaan tuon. Mä saan tuon äijän Cold Racer takaisin. Ja tää joka tapauksessa tuli jossain vasta tapahtumaan näin. Joo, miten tässä käy sitten niin, että mä voisin... Joo, toi ei osaa blokata tässä missä drop, landi dropi, niin mä voin palata Marco Patricianin niin tähän ensin ja toivoa, että se ei saa vieläkään mitään playtä. Se hyökkää tuolla ja mä otan sen läpi ja sitten toivon, että se ei saa pelattua mitään ja alkaa sitten epäreilu reissi. Joo. Niin toi nyt saadaan osa hyökkää replyä kiinnostaa, kun mun tää antaa lifeä täällä näin. En tietenkään lähde treidaalle nyt äijä. No niin. Tää on taas vähän tämmönen. Onko ei varmaan missään niinku näissä kameissa vastustajalla käynyt tota... Mä mietin, että kumpaa näistä mä nyt sitten pelaan. Huomat on 2 poweria tiskinä. Ehkä tää lenturi on parempi. Sieltä voi tulla sitten joku... No en tiedä. Että voi tulla siis joku Voiceless Spirit tai Chapel Geist, mutta molemmat pysäyttää myös tämän Elder Cuthari, että ei sinä sinä sopii. Mut niin missään kamassa nyt ei ole vastustajalla tullut vielä kunnon nostu, että... Tää on vähän tällaista. Mikähän nää riitä muittuun. Mut toisaalta jopa yhden ländin nostaskin, niin, ei tuu semmoista brätheä, joka sen pelastais. Sieltä voi tulla niinku Mountain. Joo, että voisi tulla niinku toi Mountain ja... Mikä se nyt on? No se pyroklasmi, jossa on flashback, niin mä saan sieltä tästä lenturin, niin se häviää sitten. Häviää sitten siihen. No niin, se on Dearly Departed. Mä en nähnyt mikä sen toinen väri on. En jaksa katsoa replaystäkään. Jotenkaan nyt siellä on toi Loyal Cutter ja Dearly Departed. Muuta ei nähty. On melko vaikeata. Olisikohan tää nyt sitten se... Ehkä tää voisi olla tää Exorcism. Sillä on se Dearly Departed. Niin... Tää on spiritti, niin tota... Sillä voi olla sitten Chapel Geistejä ja Voiceless Spirittejä ja muitakin mahdollisesti, niin mä voisin ottaa ton Exorcismin sisään ja heikoin kortti, mikä mua täällä nyt sitten on. Se toi Fensnake. Se on varmaan tää Fensnake. Vähän vähentää Cold Riser-synergiaa, mutta on täällä tarpeeksi. On silti vielä. Se on silti vielä. 4 zombieitä, mitä se voi palauttaa. Jos se pelaa valkoista, niin mulla voisi olla Corpse Lungellekin joku käyttö ehkä. Mutta sitten taas kannattaisi pitää Rotting Fensnake pakassa, jos sillä on toi. Voisin palata myös Scarecrowia ton Gold Riserin tilalle. Mutta haluanko mä nyt sitten niin hirveän defensiivistä pakkaa tästä kuitenkaan? Ei, tää on ihan hyvä. Gold Riserin nostaa jonkun näistä nalleista takaisin.